sitten näin. Tässä on basisti. Hänen nimensä on Toni. Huhu! Vittu, huhuhu, missäs kaikki on? Hän ei aina löydä itsekseen keikkapaikalle, vaan tarvitsee bändikavereidensa apua. Missäkään mä oon? Nyt on kyllä ilmansuunnat ihan kadoksis. Ei ainakaan tonne. Joskus hän lähtee liikkeelle yksin. Tällöin homma yleensä menee päin mäntyä ja sitten päädytäänkin metsään. Hyi saatana. Vittu kusipä. Ruotsissa asti on käyty harhailemassa bassoraitoja albumille, mutta metsään eksymiseltä tällä reissulla sentään säästyttiin. Kakaa! Ei vasta. Lopulta kuitenkin, kuin ihmeen kaupalla, hän löytää aina ajoissa keikalle ja soittaa siellä muuten aivan pirun hyvin. Tää sä Toni täältä teet se keikkahan vasta lokakuussa. Häh? No. Kotiin pääsee mukavasti bändikavereiden saattelemana ja uni maistuukin sitten pitkän päivän jälkeen.